Mä oon saanut paljon ehdotuksia lähinnä Askiin, mun entisen Askiin, ei nykyiseen, ja sitten Kikissä on tullut pari ehdotusta, että tekisin niinku itteni esittelyvideon, että oppisitte vähän enemmän tuntemaan muuta, että mä rupean tekemään enemmänkin videoita. Mä oon nyt sitten ottanut 10 random kysymystä, ihan satunnaisesti valittuja kysymyksiä Kikistä, Askista, joka paikasta. Mä otan sosiaaliset mediat ihan alas, niin sen verran kysymyksiä 10 löytyi, ja niihin mä vastailen. Ja sitten jos ihmiset pitää tästä videosta, niin sit mä voisin ehkä tehdä vielä lisääkin. Mut joo, aloitetaan, koska mä oon tottunut siihen, että mä oon tehnyt pari videoa ennenkin, jotka ei ole koskaan YouTubeen päätyneet, koska ei niille kehdot laittaa, että en olisi tarkoitus sinne sitten mennä. Niin mä oon aina puhunut liikaa siinä videossa, ja sitten aika loppuukin jo, että mä en ole päässyt itse asiaan. Joten nyt aloitetaan heti ykkösestä. Eli ensimmäinen kysymys on, mulla on lunttilappu tosiaan, että tykkäätkö porkkanoista? Tykkään, ne on hyviä, paitsi jos ne on pahoja. Jos ne on niinku semmosia vihreitä. Sitten mä en tykkää vihreistä porkkanoista. Sitten toinen kysymys, mitä meinaat yläasteen jälkeen? Mä haluan Aalmannille, mä haluan hoitaa eläimiä. Ja sit siellä on myös semmonen hotelli, ravintola, catering-ala, niin jos en pääse hoitamaan eläimiä, niin sitten tekee ruokaa. Ja sitten Tampereen palvelualan ammattiopisto. Ois kiva, mut mä en nyt tässä kaikkia mun hakutoiveita kerro, koska mä en muista kaikkia. Kolmas, haluaisitko poikaystävän? No siis, tää on vähän jännä kysymys sillä että en mä tiedä, oon mä ihan tyytyväinen sinkkunakin, että nyt ei oo mitään hirveätä hinkoa, että heti poikaystävä mulle nyt. Että en tällä hetkellä, että kattoo, jos tulee joku kiinnostava tyyppi vastaan. Sitten neljäs, tää on tosi outo, mä en varmaan osaa vastata tähän, että onko narkolepsiossa jotain hyvää. Mun on pakko tunnustaa, että ennen kuin mä tein tätä videota, mä googletin narkolepsian, koska mä niin kun sekoitin sen tohon narkomaaniin tai ehkä semmoiseen, niin sitten, mutta se on joku nukahtamissairaus tai narkolepsia. Ja mä yritin etsiä siitä tietoa, koska mä en tiennyt mikä on narkolepsia. Niin mä yritin etsiä siitä, että onko siinä mitään hyvää puolia, ja mä en oikeasti tiedä. Ei varmaan. Mä en tiedä. Mä en varmaan vastaa tähän kysymykseen, koska en tiedä. Sitten viides. Millainen kone sulla on? No, se on tommonen, ihan perus. Se on HP, kai. Mä oon just laittanut kone. Se on HP tai Acer. Mä en muista. Mut siis tommonen harmaa vanha. Mut se on hyvä. Mä tykkään siitä. 6. Moi. Äiti soitti kesken kaiken ja käski kahvia. Että jatkuuko. No niin. Nyt on kahvit keitetty. Mun piti äsken keittiössä puhua aika hiljaa, koska sisko ei mulle tullut pälättämään siihen. Ja näin, mutta nyt jatketaan varmaan 6. Mä muuten tarkistin mulle pari merkin ja se on HP. Niin, eli montako sisältä sulla on? Niitä on 2. Eli on pikkusisko ja isosisko. Niin sit 7 on miksi aloitit blokkaamisen. Mä en blokkaa, että mä vloggaan. Tai siis tää on nyt eka vlogivideo. Että aloitin, koska mulla on niin paljon kaikkea puhuttavaa. Ja kukaan ei oikeasti jaksa kuunnella mua, koska mä puhun koko ajan kaikesta tyhmästä ja kukaan ei saa mitään selvää. Niin mä ajattelin, että mä sit puhun kameralle. Sitten mä kattelin mun videoita kameralla, että ja mitä tää nyt hyödyttää, kun ne on kameralla ja kukaan ei kuule niitä. Niin mä päätin sitten, että jos mä laitan YouTubeen, että halukkaat voi sitten kuunnella mun turhia sepustuksia siellä. Sitten se on vähän samanlainen kysymys, että tietävätkö porukkasi blokkaamisesta. Ja blokkaamisesta ei tiedä, koska en blokkaa. Ja vloggaamisesta on joskus sanonut, että voisin tehdä videoita, mutta ne ei nyt kyllä tiedä, koska en viitti, koska mun isäpuoli varsinkin on semmoinen, että se osaa etsiä kaikki videot ja videoiden tekijät ja kaikki käsinsä, niin en tahdo, että hän näkee sitten videoita, niin ainakaan ihan heti. Sitten 9. Millä nettisivuilla käyt? Mä en hirveästi käy nettisivuilla. Mä käyn YouTubessa katsomassa vloggaajien videoita. Kaikki, niin käyn blogeissa, seuraan 3 bloggaajaa. Niko Juhani Saarinen, Tea Marika ja Liisan blogi. Eli Niisos on sitten YouTubessa ja Instassa ja kaikkialla. Ja sitten käyn Facebookissa. Facebook on nykyään niin tylsä paikka, että siellä en ihan hirveästi käy ilmoitukset ja pelaan joskus, jos kännykkä on vaikka latautumassa. Mutta tällä mä yleensä pelaan, et en edes käy sen takia Facebookissa. Sitten Ask
FM:ssä käyn, mutta sekin on vähän turha. Tää Demi.fi mä kannat paljon. Sitten 10. Oletko ilta- vai aamuihmisiä? Tää on helppo, olen ilta-ihmisiä, koska silloin on nukkuminen lähempänä, pääsen nukkumaan. Ja tosin sitten aamukin lähempänä, kun pitää herätä. Ja viikonloppuaamut on ihan niin, jos saa niinku nukkua pitkään ja herätä pitkään sillain. Mut sit viikkoaamut, niinku aamuherätykset, mä vihaan niitä tosi paljon. Mä herään ajan niinku 6, mutta ei kun keskiviikkona ja torstaina herään 7. Ja mä vihaan niin paljon herätyksiä. Ja mä laitan mun sosiaaliset mediat tohon alas, jos ketään kiinnostaa, mitkä askit ja instat. Ja mä voisin nyt nopeasti, katsotaan paljonko on kuvausaikaa. Sitä ei oo jotain minuutti, koska tää on videota täynnä. Niin mulla on nyt niinku, tää on tosi hidas päivittämään, mut mulla on 817 seuraajaa. Mä en tiedä näettekö te, mutta koittakaa nähdä. Niin tollain. Ja siellä Instagramissa saa seurata, saa juttelemaan, saa tulla kikkaa, snappää. Mä ehkä laitan mun Snapchatin tohon. Mä en tiedä, jos jotain pervoja, jotka lähettää sitten semmosia niin kauhean mukavia kuvia. Niin, mut ehkä mä en sit vaan vastaa niille, jos ne sitä kuulostais. Mut hei, nyt mä menen ja yritän editoida tän sillain kivemmaksi katsottavaksi. Moi moi!